Tällä hetkellä, kun me nähdään ja tavataan johtajia, niin lähes jokainen sanoo, että tarvitsisi löytää jotain uusia ideoita siihen, miten sitä myynnin kasvua saadaan aikaiseksi. No tämähän on se, mitä me Factionilla tehdään. Autetaan pääsemään kasvuuralle, tai sitten jos ollaan jo kasvuuralla, niin autetaan sen kiihdyttämisessä. Mutta sitten yksi johtaja, joka tuntee hyvin meidät kaikki Factionilla, niin sanoo, että hei, teidän pitäisi tehdä semmoinen vähän niin kuin vain elämää hengessä, parhaat biisit, oma päivä. Ja hän tarkoitti sitä, että kun jokaisella meistä on vähän eri tulokulma siihen kaupallisen organisaation kasvattamiseen ja siihen, miten sitä myynnin kasvua saadaan aikaiseksi, ja kun nämä kaikki palaset laittaa yhteen, niin sitten rupeaa tapahtumaan. Ja me vähän naureskeltiin ensin tälle idealle, että vai tämmöinen vain elämää päivä. Mutta hetki kun pohdittiin, niin ajattelin, että tossahan on jotain ideaa. Koska samaan aikaan johtajat on vailla jotain uutta, täytyisi päivittää työkalupakkia, täytyisi saada tilaa ajatella, ja sitten vielä semmoisessa porukassa, missä eri toimialoilta pääsisi muiden johtajien kanssa parrailemaan. Niin me päätettiin, että tehdään tämmöinen. Eli nyt maaliskuussa 2026 alkaa Kasvun aika -niminen kaupallisen johdon valmennusohjelma. Ja se on se, mitä tällä hetkellä Suomi myös tarvitsee. Tämä ohjelma koostuu 5 lähipäivästä. Ensin maaliskuussa on minun, eli Marko Lehtisen, ja Antti Kiukkaan tämmöinen yhteinen yön yli tilaisuus kartanomaisessa, taianomaisessa ympäristössä. Viedään osallistujat mukaan semmoiselle syväsukellukselle kaupallisen organisaation johtamiseen. Käydään läpi, että mistä sitä kasvua saadaan aikaiseksi, mitkä asiat sitä todennäköisesti jarruttaa, ja jaetaan parhaat työkalut ja mallit, joita voit hyödyntää siellä omassa kaupallisessa organisaatiossa. Ja samaan aikaan piirretään semmoinen kartta siitä, että mitä eri asioita tämän matkan aikana sä tulet viemään arkeen. Nämä yöyli-tilaisuudet, kun näitä on saanut paljon pitää, niin näissä on myös jotain semmoista tosi maagista. Se tapahtuu niiden ihmisten välillä, johtajat pääsee pysähtymään, nauttimaan, luottamuksen ääressä kertomaan semmoisia asioita, joita ehkä ei pysty siellä omassakaan organisaatiossa aina kertomaan, eikä sitä puolisoakaan viihtisi ihan koko ajan kyllästyttää. Mutta sitten päästään liikkeelle huhtikuuhun, silloin tulee Kirsi Kalpion päivä, ja tässä päivässä sukelletaan sitten syvälle asiakkuuksien maailmaan. Pääset haastamaan sitä teidän firman asiakkuusstrategiaa, miettimään sitä, että miten data ja asiakasymmärrys auttaa sen myynnin kasvukoneen rakentamisessa. Kirsi näyttää, että miten tänä päivänä pystyy tekoälyä hyödyntäen tunnistamaan kasvukohderyhmien käyttäytymistä, asiakastarpeita. Mä luulen, että toi päivä on jotain semmoista, että aika monella syttyy iso hehkulamppu ja se kantaa aika pitkälle. No sitten kesäkuussa jatketaan tätä tykitystä. Sani Leino ja Antti Merilehto tarjoilee semmoisia herkkuja siitä, miten tekoälyä, dataa, teknologiaa ja sitten ihan modernia myyntiä pystyy hyödyntämään eri organisaation tilanteissa. Ja siellä käden ulottuvilla on siis tosi paljon houkuttelevia mahdollisuuksia, jotka todennäköisesti parantaisi tuottavuutta ja teidänkin myynnin hitreittejä. Nyt sun tehtävä on sitten vaan istua, kuunnella ja poimia teidän organisaation parhaat palat ja viedä käytäntöön. Kesälomien jälkeen Hannu Takala tulee viemään tämän matkan maaliin ja hän auttaa näiden ideoiden toimeenpanossa. Katsotaan johtamisjärjestelmää, minkälaisia muutoksia sinne kannattaa tehdä. Puhutaan siitä, miten luodaan semmoinen kulttuuri ja innostus ja henki, jossa se teidän porukka haluaa antaa parastaan ja tehdä töitä sen yhteisen päämäärän eteen. Ja täällä tilaisuudessa rakennetaan myös toimeenpanosuunnitelma loppuvuodelle ja sitten myös pitkälle 2027. No sitten vielä ennen kuin se ohjelma edes alkaa, niin saat meiltä semmoisen checklistan, jonka avulla teet auditoinnin teidän kaupallisen organisaation nykytilasta. Mä luulen, että se tulee antaa jo aika paljon uusia ideoita, mutta sitten siitä tulee hienoa, kun me siellä ensimmäisessä yön yli tilaisuudessa niin avataan näiden 10 eri organisaatioiden näkymä. Ja sitten me nähdään, että miltä näyttää tällä hetkellä. Mä luulen, että se tulee olemaan aika hieno hetki. Jos nyt yhtään alkaa tuntua siltä, että tämä voisi olla mulle tai jollekin mun kollegalle semmoinen työkalu, joka tukisi vuoden 2026 kasvutavoitteiden saavuttamista, niin mä suosittelen, että ilmoittaudu heti. Ja sille on 2 syytä. Ensimmäinen on se, että mä oon ihan varma, että tämä ohjelma menee täyteen ja lopulta kaikki halukkaat ei päässyt mukaan. Ja sitten toisekseen, tämä on näillä näkymin ainoa kerta, kun me tehdään tämmöinen. Joten jos nyt yhtään tuntuu, niin tuu mukaan. Ilmoittaudu sun yhteyshenkilölle tai sitten anna@faction.fi. Nyt on kasvun aika.